Huomenta päivää, rakkaat kuulijat. Lähdetään taas liikenteeseen. Tällä kertaa vähän teoriaa tässä kehin, eli käydään läpi luokkamuuttujat ja metodit. Tämä on tärkeä asia. Liittyy oliohjelmointiin tietysti. Ja ajatus on siinä, että meillä olisi tällainen ongelma, että on ohjelma, joka pitää sisällään vaikka kaloja tai koiria tai autoja tai ihan mitä tahansa. Et jos meillä on niinku kaloja, niitä voi olla järvessä, pakastimessa, kalatiskillä, uunissa. Et jos me haluttaisiin tietää, että kuinka monta kalaa on luotu sen ohjelman ajon aikana, että siis niitä kaloja voidaan luoda sinne järveen ja niitä voi ilmestyä vaikka vähän muuallekin, niin pitäisi nyt tietää, että miten se kala syntyy ja miten me pidetään kirjaa niiden kalojen lukumäärästä. No, nyt vähän avataan tätä ongelmaa, niin luonnollisesti se kalojen syntymään liittyy siihen muodostimeen. Eli aina kun me kutsutaan muodostinta, eli rakentajaa, niin silloinhan meidän täytyy kasvattaa jotakin kalain lukumääräkaunteria. Miten tässä tietysti on sitten ongelmana, että missä se laskuri sijaitsee, millä näkyvyysalueella. No vaihtoehtojahan tietysti olisi esimerkiksi luokan jäsenmuuttuja tai sitten globaalimuuttuja. Mielenkiintoinen muuten tuo otsikko siellä Holmes-hommissa, en tiedä onko se John Holmes, mutta todennäköisesti se on kuitenkin Sherlock. Eli siis laskurin sijoittaminen olio jäsenmuuttujaksi ei toimi. Sehän on täysin oliokohtainen, eli meillähän voi jokaisella koiralla tai kalalla olla oma nimi. Tehän ei näe niitä muiden nimiä, eli jos me laitetaan se laskuri, niin sehän joka kerta alustuu nollaksi, kun vuodaan uusi olio. Ei toimi. Globaali muuttuja toimisi, jos Javas olisi sellaisia, mutta Java on niin fiksu kieli, että se ei salli globaalia muuttuja. Mutta niin kuin CC++, PHP, Python, tällaisissahan tällaiset globaalit muuttujat on mahdollisia. Niitähän nyt tietysti tulee käyttää. Ja olio-ohjelmoni tosiaan olio-ohjelmoijina emme tosiaan tykkäisi tällaisesta globaalimuuttuja. Ajatus tähän olisi erittäin sotkunen ratkaisu ja meidän kalapuikot saattaisi mennä nyt sitten sekaisin jonkun falafelin kanssa. Eli mitä tästä nyt sitten huomataan? No, se, että meillä on joskus tarvetta sellaisille muuttujille, jotka on yhteisiä kaikille luokan olioille. Eli periaatteessa ihan jokaiselle, mutta sitten taas toisaalta ei millekään niistä, eli kukaan olio ei niitä kuitenkaan omistaisi. Ja ratkaisuna tähän nyt on sitten tietysti mekanismi nimeltä luokkamuuttuja. Eli puhutaan staattisesta muuttujasta. Tämä löytyy niin Javasta, C++, PHPstä. Tämä on ihan yleinen setti. Eli luokkamuuttujan esittely on muuten samanlainen kuin jäsenmuuttujan, mutta esittely alkaa avainsanalla static. Tässä nyt on harjoituksessa nähnyt, kun ihmiset on koodailu, niin siellä on vähän välillä pomppinut se avainsana static sinne ihan turhan takia, mutta nyt sille löytyy sitten oikeasti syy. Ja miten se nyt sitten toimii? Niin eli me luodaan sinne luokkaan jokin attribuutti, joka on määrällä static. Se on hyvin lähellä globaalia muuttujaa. Se on olemassa, vaikka luokasta ei olisi luotu ainuttakaan oliota. No, sehän me kohta tarkistetaan. Ja luokan omassa koodissa luokkamuuttuja voidaan viitata aivan kuten jäsenmuuttujaankin. Kyllä, eli jos koiralla on nimi, niin sillä voi olla myös sitten koirakaunteri. Se on ihan ok, sitä voidaan käyttää. Luokan ulkopuolelta luokkamuuttujia voidaan viitata syntaksilla luokka.luokkamuuttuja. Eli siihen päästään käsiksi, sen lisäksi päästään olion läpi, päästään myös tuon luokan nimen läpi suoraan. Toinen tapa on viitata luokkamuuttujiin sitten sen olion kautta, eli tämä perussyntaksi. Ja sehän periaatteessa toimii hyvin vastaavasti kuin jäsenmuuttuja, ja se voidaan esimerkiksi määrittää privaatiksi, jolloin se ei näy luokan ulkopuolelle.
mikä on tietysti usein hyvästä, mutta staattiset muuttujat on myös joskus julkisia, eli ne on vähän erilaisia. Sitten meillä on myös luokkafunktioita. Ja toimii ihan niin kuin luokkamuuttujakin, eli ne ei kohdistu mihinkään yksittäiseen olioon, vaan se sama jäsenfunktio määrittää. Siis se on periaatteessa samanlainen jäsenfunktion määrittelyn kanssa, eli se alkuu statikavainsana, mutta siinä on pari tällaista juttua. Eli sehän ei pysty ottamaan kontaktia mihinkään sen olion jäsenmuuttujiin. Eli jos koiralla on nimi, niin luokkafunktio ei tiedä sitä nimeä, koska se pystyisi näkemään ne kaikkien koirien nimet, minkä se sitten palauttaisi, niin se on mission impossible. Eikä se myöskään pysty käyttämään sitä this-avainsanaa tästä ihan samasta syystä, koska se ei liity mihinkään tiettyyn olioon, vaan se liittyy siihen luokkaan. Joo, katsotaanpa tähän väliin vähän esimerkillistä juttua, eli katsotaan vaikka koirien jäsenmäärä, eli tehdään tänne noin. Nyt meillä on määritetty, että meillä on tällainen staattinen integer-muuttuja, johon me laitetaan nyt sitten koirien määrä. Eli aina kun me kutsutaan, luodaan uusi koira, niin tämä counteri kasvaa. Mitä nyt tapahtuu? Okei, nyt ensin kutsutaan sitä super. Kantaluokan. Eipä se typoilla. No niin, nyt. Eli siis ensin, kun me luodaan koiruus, niin ensimmäiseksi täytyy kutsua tätä kantaluokan rakentajaa tuolla superavainsanalla. Sen jälkeen vasta ruvetaan leikkimään tuolla koiralla. Eli nyt me pystytään koirien lukumäärää kasvattamaan. Tehdään tästä vielä private, meneekö avainsanat oikeaan järjestykseen, menee, ja sitten tehdään tänne metodi tehdään tälle getteri. Jees, no niin, no nythän se sitten pelailee, ehkä. Sitten tehdään silleen, että kun mitä hän nyt tehtäisi sitten. No periaatteessa me voidaan nyt tässä tehdäänpä jopa tänne nyt ihan piruuttaan uusi nappula tänne ohjelmaan. Samalla räpelletään vähän tätä, kerrataan tätä graafista käyttöliittymää. Eli voidaan siihen nappulaan, annetaan sille vaan nimeksi koirien tulosta koirien lukumäärä.
Huomataan, että tätä käyttöliittymää alkaa nyt vähän kosahtelemaan, kun voisi ehkä vähän laajentaa tätä ikkunaa. Joo, ei tähän siis... Annetaan tälle tota nimeksi Doge Counter Button ja on action voisi olla print Doge Counter. Tallennetaan, generoidaan tuo kontrollerikoodi, nyt me saatiin tänne uusi. Ja ei tehdä tähän mitään muuta kuin, että tämä tulostaa vaan nyt sen koirien lukumäärän tuonne konsoliin. Eli mennään sen Doge-luokan läpi ja sieltä löytyy toi. Eli kun me nyt kirjoitetaan siis tähän, tämä ei ole nyt olio, vaan tämä on tämän luokan. Niin luokan nimi, kun painetaan luokan nimen jälkeen pistettä, niin meillä on nyt tarjolla siellä se yksi staattinen metodi, doge counteri. Ja tämä me halutaan nyt sitten tulostaa siis ruudulle. Näin. Katsotaan mitä tapahtuu, koitetaan ajaa tämä balikka. Eli nyt meillä on tää valmiin yksi koira, eli tulostetaan koirien lukumäärä 1. Lisätään tänne, siis Leevihän meillä täällä nyt oli. Lisätään sinne nyt vaikka Birgitta. Birgitta on nuori koira ja se on musta. Jas, mä nyt menen käpsukki päälle. Ja nyt meillä on kaksi koiraa. Lisätään sinne sitten vaikka Timo koira, Timo on kiva koira. Timo voi olla 24-vuotias ja sen väri on pessimismi. Ja nyt meillä on kolme koiraa. Timo voitais nyt lähteä. Timo voisi nyt sanoa, että kaikki on pilalla. Kaikki on pilalla. Edelleenkin niitä koiria on kolme. Ja vaan siitä ikävää, että me ei nyt oikein pystytä mitenkään hahmottamaan, että jos niitä koiria tapettaisiin, että saataisiin counteria sitten pienennettyä. C++ssa, kun on purkajat, niin siellä pystytään se homma hoitamaan, mutta Java ei tarjoa tällaista vastaavanlaista mahdollisuutta. Mehän voidaan tietysti koiraa rakentaa joku kill-metodi, jossa se ikään kuin tapetaan. Ja silloin voidaan vähentää counteria, jos sille päälle satutaan. Mutta siis tässä meillä on siis luokka muuttuja, eli staattinen muuttuja, joka ei liity olioon, vaan se liittyy vain ainoastaan tähän luokkaan. Se on kaikkien olioiden käytössä, eli olio itsessään tässä voi sitä kyllä käyttää, ja sitten me voidaan tarjota sitä ulospäin joku staattinen metodi, ja käyttää sitä metodia. Tässä me on nyt sitten, kun me luodaan uusi koira, niin tässähän me voidaan ihan vastaavalla tavalla sitten tämän koiran läpi käyttää metodia, niin en mä olisin olettanut. Mutta me huomataan, että täällä ei sitä metodia ole, joten emme voi sitä sieltä käyttää. Mut joo, näin se pelasi yksinkertaisimmillaan tuo staattisen jäsenmuuttujan ja staattisen, siis luokkamuuttujan ja luokkafunktion käyttö. No, jatketaan tätä pikkasen vielä, eli tähän läheisesti liittyy case singleton. Eli meillä on tilanteita, joista me halutaan, että tietystä luokasta pitäisi pystyä luomaan yksi ja ainut instanssi, eli olio. Eli esimerkiksi jos meillä tallennetaan tietokantaa jotain tietoa, niin sitä tietokantaa tallennusta hallitsee tasan yksi olio. Jos me luodaan kaksi tietokantaan tallentavaa oliota, niin silloinhan nämä voi niinku tallennella vähän ristiin sinne, ja ne ei välttämättä ole ihan toisistaan tietoisia. Et jos meillä on vain yksi entry pointti, niin silloin se hommat hoituu hyvin, eli sille tietokantaan tallentavalle oliolle annetaan aina tavara, ja se tallentaa, ja tietysti palauttaakin, jos se hantlaa koko tietokannan, ja kun se hantlaa.
Eli tällaiselle tilanteelle on tarvetta. Eli tämä instanssi pitäisi tietysti olla helposti saatavilla muille olioille. Ja nythän meillä on sitten ongelma, että miten me varmistetaan, että luokasta ei missään tilanteessa luoda enempää kuin yksi olio. Ja miten me voidaan sitten samalla taata, että kuka tahansa pääsee siihen olioon käsiksi. Joo, no siis sitten tähän liittyen esimerkki. Eli katsotaanpas, jos meillä olisi nyt tämä meidän akademia täällä näin. Ei, kun katsotaan toi yliopisto. Näyttää fiksummalle. Eli jos tehdään nyt sillä, että meillä voi olla vain ja ainoastaan yksi yliopisto koirille. Ja miten me nyt se saataisiin aikaa? Eli ensinnäkin yliopistohan rakentuu sillä, että me kutsutaan rakentajaa. Jos rakentaja on public, niin tähän voidaan aina kutsua. Eli tehdään siitä private. Nyt me ei voida enää rakentaa yhtään koiraa, koirayliopistoa. Me ei päästä tähän enää ulkopuolelta käsiksi. Eli nyt sitten se staattisuus tuossa nyt sitten tulee esiin. Eli me ei päästä ulkopuolelta enää tähän käsiksi, me ei pystytä rakentamaan sitä, joten pitää päästä sisäpuolelta käsiksi. Eli luodaan tänne sellainen metodi, joka palauttaa meille uuden yliopiston. Ja sehän voisi olla nyt sitten tällainen. Näin ikkäs tämä vaikuttaisi ihan. Jees. Ja tämän pitää nyt tietysti sitten palauttaa se yliopisto. Vaikka näin. Return. Noin. Nyt pitäisi pystyä sitten luomaan, mihin me se luodaan talteen. Eli jos me nyt kutsutaan tätä metodia, että aina luo uuden yliopiston, niin sehän ei ole se, mitä me halutaan, vaan se pitää aina palauttaa se sama yliopisto. Eli sen takia me luodaan tänne static private näin. Nyt meillä on se muuttuja, mihin se voidaan tallentaa. Ja me voitaisiin tehdä vaikka näinkin. Nyt tälle täytyy antaa nimi, kun tämä rakentaja ottaa nimen sisään. Eli nyt meillä olisi olemassa tämä yliopisto, ja nythän tämä riittää, että tämä get instance palauttaa sen. Tämä on siis ihan toimiva ratkaisu. Tässä on se ongelma, että jos meidän ohjelmakoodi ei välttämättä aina käytä tätä yliopistoa, eli joskus ohjelman ajon aikana tulee sellainen, että tätä ei missään vaiheessa tarvita, mutta se on kuitenkin nyt luotu. Okei, tämä luomisprosessi on aika pieni, mutta jos me niinku vaikka luotaisi meillä olisi kaupunki, sille voitaisiin antaa nimi vaikka Hämeenlinna tai vastaava, ja siellä olisi sitten singleton tällainen määritelmä, että meillä olisi siellä yksi staattinen autokauppa, sillä voisi antaa nimen vaikka, minkähän sillä antaisi, Cloudy Car Center tai joku vastaava, ja se luotaisi aina, kun se kaupunki-instanssi luotaisi. Aina kun me luotaisiin Hämeenlinna, niin me luotaisiin sinne Cloudy Car Center, mikä olisi tietysti aika epärealistista, koska eihän se aina välttämättä sinne se autokauppakeskus syntyisi, joten luodaan se vaan tarpeessa, eli siirretään tää tonne. Eli luodaan nyt tyhjä muuttuja, eli tää on nyt siis Doge University-tyypin referenssi, viittaus. Ja täällä sinne viittauksen päähän sitten sijoitetaan jotain, eli ensin tarkistetaan, että jos toi on tyhjä, niin silloinhan me luodaan sinne jotakin. Ja sitten se vaan palautetaan. Jos ei se ole tyhjä, niin silloin tämä vaihe hypätään ohi ja mennään vaan suoraan tähän ja palautetaan se.
Ja miten tämä nyt sitten toimii? Eli nyt tehdään sellainen, että laitetaan tänne vaan tänne initialize-kohtaa, että ja nyt meillä ensimmäiseksi tämä NetBeans valittaa, että meillä ei ole käytössä tätä, kun me ei olla importattu. Tämä on tuolla toisessa paketissa, me pyöritään nyt täällä tämä meidän käyttöliittymä on täällä OlioFX-paketissa ja noin kaikki koirullit sun muut on tuolla Olio-kurssipaketissa, joten importataan se mukaan. Ja nyt yritetään luoda uusi. Nyt siellä ei ole sitä nimeäkään tuolla, katsotaan sitten sanoa. Required string, eli annetaan sinne nyt vielä joku stringikin. Ja nyt NetBeans ilmoittaa, että se rakentaja on privaatti, joten sitä ei voida käyttää. Eli nyt täällä sitten tarvittaisiin make public, mutta sitähän me ei nyt haluta, vaan miten me saadaan käsiksi meidän Doge University, no se saadaan nyt tämän luokan nimen kautta, eli tuolta me löydetään. Miksi meidän ei palautunut nyt sieltä? Ja nyt kun huomaamme tosiaan, niin se hölmöilyhän oli tietysti siinä, että täältähän puuttuu avainsana public. Katsotaan, saataisiko se vaikka tohon väliin. Olipas hölmövirhe. Eli nyt meillä on täällä get new instance -metodi. Milläs nimellä mä sen nyt laitoin? Get instance. No niin. Kyllä typoillaan, kyllä typoillaan. Katsotaanpa. Eli. Nythän me ollaan tässä kaksi koiraa tehty, eli se toinen meni täällä tänne, kun tehtiin toi, ja sitten täällä on tehty toinen, tota noin, nyt en ole ihan varma, että pelaskataan nyt kuitenkaan, lisätään sinne vielä toinen, koska ton Crynehan piti nyt sitten huutaa. Mutta mähän muutin nämä metodit niin, että ne palauttaa tuon stringin, eli nämä voitaisiin nyt laittaa tällaiseksi. Huomaamme, että tässä, niin kuin jo puhuttiin viimeksi, niin tässä on paljon tällaisia suunnitteluvirheitä, eli kenen vastuulla on se puhuminen ja kenen vastuulla se ei ole, niin kun mä siirsin sen, tuo koiraluokka palauttaa sen stringin, niin nyt jonkun muun täytyy sitten tietysti printata se ulos. Ja ajetaanpa uudestaan, siis oikeinhan tämä pelasi, mutta nyt se pelaa paremmin. Eli nyt me luodaan kolme koiraa, yksi tulee tänne graafiseen käyttöliittymään ja kaksi tuli tuonne tekstipohjalle ja sitten laitettiin ne kaksi koiraa puhumaan. Ne puhuvat siellä nyt sitten ihan kivasti. Eli näin me ollaan tehty Singleton, eli nyt tästä meidän yliopistoluokasta ei ole mahdollista muuten tuon protectediksi, mutta sehän nyt sai olla privatekin edelleen vakoodi toimii. Eli siis muutettiin tämä rakentaja privaatiksi, protectedit siis toimii myöskin, koska tästähän ei periytetty yhtään luokkaa. Tehdään tänne siis tällainen muuttuja, johon me sitten saadaan sijoitettua se staattinen muuttuja, johon me saadaan sijoitettua se ainut meidän koirayliopisto, ja sitten meillä on tällainen staattinen julkinen metodi. Täällä minulta siis avainsana public unohtui. Julkinen metodi, jolla me saadaan se ainut instanssi siitä luokasta.
Ja täällä nyt sitten tarpeen vaatiessa luodaan se olioksi tuon nulla. Eli nyt jos me täällä nyt sitten otetaan toinen, eli nyt tehdään toinen yliopisto ja laitetaan sekin nyt sitten tai ei tehdä toista yliopistoa, vaan vaihtaisi tuolle nimeksi tai siis väriksi harmaa ja iäksi kolme ihan piruuttaan. Noin, tehdään, otetaan siis uudestaan toi instanssi. Nythän tämän pitäisi palauttaa aivan sama teksti. Katsotaan, mitä tapahtuu. Eli tämä oli ton ensimmäisen DU Doge University ja tämä oli sitten toisen. Eli ihan samat tekstit sieltä tuli. Eli tämä get instance palautti koko ajan sen saman olion. Näin se kävi. Eli sitten kun hypätään takaisin tuonne kalvoille, niin eli siis käytettiin luokkamuuttoja ja luokkafunktiot fiksusti yhteen, ja nyt voidaan olla varmoja, että ei ole koskaan mahdollista luoda enempää kuin yksi olio tätä kyseistä tyyppiä. Meillä on vain yksi koira yliopisto. Olio on kuitenkin todella helppo päästä käsiksi, eli meillä on se getInstance-metodi, jolla me saadaan se aina sieltä irti sieltä luokan sisältä se meidän kiva olio. Ja tässä nyt itse asiassa luotiin yksi yleisimmistä design-patterneista, suunnittelumalleista, eli singleton, se on sen nimi. Eli se tarkoittaa, että siitä luokasta saadaan vain yksi, eli single-instanssi. Ja näitä design-patterneitahan meillä on nyt sitten enemmän tuolla Object Oriented Program Techniques-kurssilla. Se kurssi on pelkästään design-patterneita, eli ohjelmoinnissa tulee usein vastaan samoja ongelmia, ja näihin samoihin ongelmiin on olemassa jonkinnäköinen ratkaisu, ja tuolla kurssilla käydään läpi näitä valmiita ratkaisuja. Singleton on yksi tällainen valmis ratkaisu. Mutta minäpä päätän tämän luennon nyt tähän.